Moi, mä olen Pekka Jauhiainen. Lähetyskipinä ohjelma vie mukaan Jumalan työhön Slöyn kautta kolmella mantereella. Jumala tätä matkaa siunatkoon. Tänään meillä täällä Lutherkirkolla on vieraana Jorma Arkkila. Viime kerralla keskustelimmekin hänen kanssaan hänen työnsä alkuajoista, erityisesti Bangladesista. Sen ohjelman voit löytää osoitteesta slöy.fi kautta lähetyskipinä. Sieltä löytyy myös muut lähetyskipinäohjelmat. Tällä kertaa me puhumme Jorman työstä tällä hetkellä tai siitä, mikä on hänen paikkansa lähetystyössä. Puhumme myös Sambiasta ja Keniasta. Jorma Arkkila, mikä on sinun paikkasi tällä hetkellä? Tällä hetkellä palvelen Slöyn kiinteistökoordinaattorina täällä Suomessa ja olemme alkaneet Sarun kanssa, puolisoni kanssa opiskelemaan lähettäjänä oloa. Eli olemme yrittäneet olla eri lähetystyöntekijöiden tukirenkaissa ja rukoilla heidän puolestaan. No mitä kenttäkokemus antaa tähän hetkeen? No kenttäkokemus on sikäli hyvä, että ne paineet ja ne stressitekijät, ne kokemukset, mitä siellä on, niin ainakin tällä hetkellä tuntuu, että ne ovat vaan rakentaneet pohjaa tähän elämään täällä Suomessa, vaikka jossakin syystä tänne Suomeen tulo oli aika haasteellinen, aika vaikeakin, pimeys ja kaikki muut, mutta kuitenkin se antaa sen muistikuvan siitä, että meillä on vaikeitakin aikoja, mutta kuitenkin Jeesus on meidän kanssamme, me olemme hänen käsissään ja hän vie tästäkin eteenpäin. Mitä sitten on lähettäjänä oleminen? No lähettäjänä oleminen on vielä sillä lailla mulle tuntematon käsite, että mä yritän lähetyskäskyä toteuttaa niin, että mä oon lähettäjänä ja vien sitä evankeliumia sillä tavalla myös seurakunnissa eteenpäin. Mutta ennen kaikkea se, että meillä on lähetysystäviä tuolla seurakunnissa ja tapaan heitä ja heidän kanssa yhdessä nyt rukoillaan olemassa olevien kentällä palvelevien lähettien ja tulevaisuuden lähetystyön puolesta. Olet siis Sambiassa, Jorma Arkkila. Milloin ensimmäisen kerran menit Sambiaan? Vuonna 2006 lähdimme perheinemme Sambiaan ja palvelimme siellä vuoteen 2013 saakka. Miksi lähdit, vaikka Bangladesh oli niin vaikea paikka? Sanotaan näin, että miksi en olisi lähtenyt. Eli mä sain olla hirveän hienossa työpaikassa kylvässä kotimaan työn koordinaattorina, kehitysyhteistyökoordinaattorina 3 vuotta, mutta mulla oli koko ajan polte, koko ajan lähetyskäskypaino. Ja tämmöinen, kun puhuttiin jossain vaiheessa viime ohjelmassa, puhuttiin yliaktiivisesta Jormasta, niin tietyllä tavalla se tuli se lähetyskäsky niin voimakkaaksi, että ei voinut vastustaa sitä, että on lähdettävä. Eli tämä on kyllä lähetyskäsky edelleen. Olet tällä hetkellä lähettäjänä, mutta palaako edelleenkin kysymys, että ehkä joskus kuitenkin? No niin kuin sanottiin viime ohjelmassa tavallaan, että en koskaan, vältän sitä sanaa en koskaan, mutta nyt tällä hetkellä koen, että nyt meidän paikkamme on olla täällä Suomessa ja opiskella lähettäjän roolia ja olla lähetystyössä täällä ja tehdä tätä työtä, mikä nyt on Slöyn kautta osoitettu mulle. No mikä muuttui Bangladesiin nähden uudella kentällä Sambiassa? Sambia oli olosuhteiltaan huomattavasti helpompi, eli ilmastollisista olosuhteilta. Ja on tietenkin tavallaan, Sambia on kristitty maa, niin julistaminen ja opettaminen oli helpompaa ja avoimempaa. Eli sikäli maa oli ihan erilainen. Eli ei oikein voi verrata Sambiaa eikä Bangladesia toisiinsa, mutta ei myöskään Sambia ja Keniaan. Että kyllä niin kuin jokaisessa maassa on omat tämmöiset erityispiirteensä. No mikä siellä oli sitten haasteina Sambiassa? No Sambiassa on pieni luterilainen kirkko, minkä työyhteydessä me toimittiin. Ja siellä oli erilaisia kirkkopoliittisia haasteita myös, jotka tavallaan vaikutti koko toimintaan. Eli tämmöinen pieni kirkko ja siellä sitten tämmöiset kirkkopoliittiset tai sitten valta-asetelmat, niin ne vaikuttaa siihen, että se tahtoo hajottaa ja tehdä työtä vähän vaikeammaksi tai haasteellisemmaksi. Ja silloin saattaa olla, että jopa risti, tai ei nähdä enää ristiä, ei nähdä evankeliumia, ei nähdä sitä työtä, jää edes Jeesusta, minkä takia sitä työtä tehdään, vaan nähdään niitä omia juttuja ja niitä ajetaan. Sanoit edellisessä ohjelmassa, että appiukkosi on lähetystyöntekijä tai ollut Keniassa lähetystyössä. Niin kuin, onko teillä perheessä juuria oikeastaan ollenkaan?
juuret on Jeesuksessa. Eli mulla niin kuin aikaisemmin ne ei ollut sillä lailla rakentunut. Mä olin aikaisemmin juureton, voisi sanoa näin, jos puhutaan hengellisesti. Mm. Mutta tämän jälkeen, kun on tavannut Sadun, hänen perheensä, niin juuret on kasvaneet. Ja ne ei olekaan kasvaneet johonkin tiettyyn maaperään, vaan on kasvaneet Jeesukseen. Eli meillä on koti siellä, missä meillä on perhe. Ja mun mielestä se, että me saadaan perheenemme rukoilla ja saattaa toinen toisemme rukouksiin hänen käsiinsä, Jeesuksen käsiin, ja luottaa koko perheenä hänen armotyöhönsä ja sovintoverensä, niin se on jotain semmoista, mikä on kantanut. Eli tavallaan se, että minä olen siirtynyt, sanotaan, parempaan aikaan. Jos puhutaan kuitenkin maista, ettei vain pelkästään Jeesuksesta, niin missä sydämesi olisi näistä eniten? Bangladesissa, Keniassa, Sambiassa, Suomessa? Niin kuin mä sanoin, mä haluan olla verrata. Mä sanoisin näin, että se on kokonaisuus. Se on Kristuksen koulu. Se kuuluu siihen pakettiin. Se kuuluu siihen elämään. Ja se on täyttä kokemusta kokonaisuudessaan. Vaikka menen sillä niin henkilökohtaisesti, mutta tavallaan siis se kokemus, että minä olen työssä ollut ja saan olla edelleen. Eikä ole kaipuuta myöskään sitten tavallaan. Ja just niin toi, että afrikkalaiset hän ei vertaa, eikä he halua, että verrataan heimoja toisiinsa tai maita, kansallisuuksia toisiinsa. Koko paketti on arvokas ja en haluaisi vaihtaa sitä mihinkään. Tuohan on hyvä viisaus Afrikasta, että ei pidä verrata heimoja kansoja toistensa kanssa. Mitä muuta sieltä Afrikasta tämmöistä voisi oppia? No, afrikkalainen vieraanvaraisuus on minun mielestä koskettava. Eli kun sinä menet kyliin vieläkin, niin kyllä afrikkalaiset pyrkii tekemään parhaansa ja pitävät sinusta huolta. Jos ajatellaan Samburu-alueellakin, sä voit mennä huoletta sinne Samburu-maniattoihin pihalle nukkumaan. Ja kyllä siinä sinusta pidetään huolta. Eli afrikkalaiset, tai sanotaan niin kuin sanotaan, että Samburut, niin pitävät huolta vieraistaan. Mikä on erikoisin paikka, missä olet sitten yöpynyt? No, mä voisin sanoa sillä tavalla, että eli Reijon kanssa, eli Sarun isän kanssa, oltiin Butsimaissa, eli Kongossa, ja meiltä vietiin passit lentokentällä, eli me oltiin tämmöisessä kotiarestissa vuorokausi ilman passeja, ja se täytyy sanoa, että se oli aika koskettava, koska mulla ei ole koskaan missään elämänvaiheessa, ei edes Libanonissa viety passia. Eli tämmöinen. Se oli ei ehkä miellyttävin, mutta kokemus oli aika merkittävä. Miten risti näkyi Sambiassa? Risti näkyi ja se, että vaikka minä yritin vielä Sambiassa tehdä omin voimin, Bangladesissa ei ehkä oppinut kaikkea, yritin tehdä omin voimin sitä työtä, niin kyllä risti oli semmoinen, minne sai todella raahautua viimeisin voimin ja jättää kaikki taakat, eli köyhyyden näkeminen, kokeminen ja se omien siipien, oman rajallisuuden toteaminen oli todella rankkaa ajoittain ja monestikin. Eli Jumala kouluttaa joka päivä oikeastaan. Joka hetki. Siirrytäänpä sitten Keniaan Jorma Arkkilan kanssa. Etkö osaa olla paikallaan? Niin, Pekka. Mitä meille yliaktiivisille ihmisille on vaikeinta? Paikallaan pysyminen. Ja se, että kun yliaktiivinen ihminen oppii luottamaan Jeesukseen, niin mikä on silloin parasta? Eli tavallaan se, että vauhti hiljenee ja virheet vähenee. Ei tarvitse korjata seuraavana niitä virheitä, mitä on tehnyt ennen tavallaan tämmöisenä tornadona, kun pyöri joka paikassa, niin tavallaan sitten seuraavana päivänä niitä korjatte niitä virheitä. Mutta nyt tavallaan se, että ehkä tämä on hidastunut vähän tahti iän puolesta, mutta myös ihan oikeasti siitä, että risti merkitsee niin paljon, että ei mun tarvikaan omin voimin tehdä kaikkea, vaan jättää hänelle ja pyytää häneltä voimaa ja viisautta, mihinkä ne resurssit kannattaa pistää. Mikä nyt muuttui kentällä? On siirrytty Keniaan. Keniaan me mentiin niin sanotusti transittiin väliaikaisesti. Eli Sambian työtähän ajettiin alas ja me siirryttiin Keniaan ehkä sanotaan väliaikaisesti. Ja me oltiin 9 vuotta siellä. Eli tämä, että on joutunut tässä ja saanut opiskella tässä lähetystyössä sitä, että kun väliaikaisesti puhutaan, ei puhutakaan vaan vuodesta tai kuukausista, vaan vuosista. Ja muistan aikoinaan Kylväjän lähetyskurssilla puhuttiin, niin vanhat lähetit sanoivat, että 10 vuotta olisi toiveaika olla lähetystyössä. Ja mä ajattelin silloin, että ei. Missään nimessä, että 5 vuotta on maksimi yhdessä työpaikassa. Ja näin se on, että kun Jeesus kouluttaa, Jeesus pitää huolen, aika menee
Ja sitten me saadaan kiittää jälkeenpäin, huomataan, että se oli täysin valmistettu tie, mitä me saatiin kulkea. Väliaikaisesti 9 vuotta. Ihan pakko tarttua tähän ajatukseen, että niin kuin, siis todellakin 9 vuotta väliaikaisesti. Miltä se tuntui? Me elettiin joka päivä täysillä. Mä sanoisin, että justiin se on taas tässä puolison, että oikean puolison löytäminen, taivaiselle kiitos, niin osataan elää jokainen päivä täysillä sillä tavalla, että ei meidän tarvitse miettiä aikaikkunaa, aikarajaa, vaan me eletään joka päivä sitä arvokasta elämää, ainutlaatuista elämää, kiittäen taivaan isää siitä, että me saadaan todella olla tässä ja nähdä erilaisia asioita ja tehdä erilaisia asioita. Ei meidän tarvitse miettiä, että laskea aamukampaa siitä, että miten homma menee. Ei. Me voidaan olla kiitollisia siitä ja sitten tavallaan jälkeenpäin ajatellaan juuri niin kuin sä sanoit, miten tässä nyt näin meni 9 vuotta? No tietenkin tavallaan voi kysyä, että no oliko se sitten ihan suunniteltua? Ei se ollut suunniteltua, mutta näin me mentiin. Taivaissa käsissä. Ja hänen suunnitelman mukaan mentiin. Tämmöisenä itsekin yliaktiivisena ihmisenä täytyy myöntää, että en pystyisi onkimaan kaloja, koska se on liian rauhallista. Pystytkö sinä onkimaan kaloja? Mä pidän kalastamisesta ihan mahdottomasti. Eli kalastaminen on mulle yksi semmoinen rentoutumisen paikka. Siis se, että sulla on malttia kalastukseen, se vaatii paljon yliaktiiviselta ihmiseltä. Mutta se, että kun sä meet hiljaa tammukkapurolle ja siellä kun sä odotat ja kun se nykäisy tulee, se on vastustamaton. Sama on se, että mulla on nyt uusi harrastus, kun mä oon tullut Suomeen, mun piti etsiä. Mä teen palapelejä. Mä voin tehdä palapeliä yliaktiivisena, joka on musta aika erikoinen, vai mitä Veikka? On. näin taivaisa kouluttaa meitä ja mä nautin suunnattomasti siitäkin. Sinua pitää kiinni vielä Keniassa jokin tai jotkin asiat. Mikä siellä pitää kiinni? No kyllähän Keniassa on niin edelleen tuommoisia ystävyyssuhteita ja tuttavuuksia ja ennen kaikkea sitten tavallaan tämä CCPin työ vielä osittain, mutta kyllä Kenian työ alkaa meidän osalta olemaan aika lailla ohi. Mikä tämä CCP oikein on? Se on lasten orpoprojekti, jossa vielä on tämmöisiä tietynlaisia hallintotehtävissä mukana. Oliko se, tai mitä teit Keniassa? Mikä oli se homman ydin? No kyllä me oltiin diakoniatyössä aika pitkälle ja sitten hallinnossa, eli taloushallinnossa, että toi orpotyön, meillä vaihtui aika lailla kentällä erilaiset tehtävät, ja meillä oli aika hyvä rotaatio muutaman lähetin kanssa, ja se toimi, ja se tavallaan, että me saatiin erilaisia tehtävissä olla. Me olemme viettäneet nyt Kenian, Bangladesin ja Sambian lähetin Jorma Arkkilan kanssa hetken. Miten kiteyttäisit Afrikan? Vähän iso kysymys. Mä sanoisin, että elämä, sanotaan viimeiset 16 vuotta elämä on ollut rikasta ja Jeesukseen kohdistavaa. Jeesus on kutsunut ja kasvattanut, vahvistanut ja ei ole tavallaan semmoista oloa, että pitäisi miettiä, että tulisi joku semmoinen asia eteen, että en pärjäisi hänen kanssaan. Eli semmoinen perusluottamus. Ajoittain usko on heikkoa, se on ihan selvä asia ja rukoilen sen puolesta, että voisin vahvistua entisestään hänessä ja turvautumaan hänen ja elää hänen kanssaan ja elää sen mukaan, mitä hän haluaa, että minä teen. Suosittelisitko lähetystyötä? Kyllä. Eli lähetystyö on se paras tehtävä, mikä mulla on ollut. Ja sitten me voin sanoa näin, että meillä on hyviä herätysliikkeitä, lähetysjärjestöjä ja ennen kaikkea tietenkin SLEY ja Kylväjä ja Kansanlähetys. Meillä on erittäin hyviä järjestöjä, mikä kautta voi lähteä tekemään tätä maailman tärkeintä työtä. Kiitos Jorma Arkkila. Kiitoksia. Tämä oli lähetyskipinä ohjelma SLEYn tekemästä työstä. Ensi viikolla jatketaan lähetyksen ihmeellisessä maailmassa. Tule silloinkin mukaan.